Niin kovaa, poli saattaa kuulla. Voi isä, saanko jo hakea hänet? Lupaan, etten paljasta mitään. Hyvä on, mutta pidä huoli, että hän pitää siteen silmillään. Kyllä, isä. Toivottavasti tämä auttaa, tohtori. Olen varma siitä, Gordon. Tuollainen syntymäpäivälahja on juuri sopiva tähän tilanteeseen. Poli on ollut niin hirveän allapäin äitinsä kuoleman jälkeen. Toivottavasti tämä piristää häntä edes hieman. Täältä tullaan! Tule, Nusku! Et ikinä arvaa, mikä se on. Onneksi olkoon! Voi, miten se on kaunis! Se on niin uljas! Uljas? Hölmö sana. Komea on parempi. Mutta minä sanon, että se on uljas. Sen nimi on Mustikka. Miten tuollaisen hevosen nimi voi olla Mustikka? Niin, se ansaitsee paljon jalomman nimen. Miten olisi Myrsky tai Salama? Ei, se on minun uljas orini, uljas musta. Hieno nimi. Uljalle hevoselle. No niin, lapset, menkäähän sisälle. Rova Bates on leiponut syntymäpäiväkakun. John, vie uljas musta tallin ja hae tohtori Whitein vaut. Kyllä, herra. Enkö minä käskenyt sinun siivota tuon aitauksen? Ja kyllä, herra Manley, keräsin tässä vain talteen lattialle pudonneita jyviä. Paitsi laiska, näytät olevan myös valehtelija. Ja varas, herra Manley. Eipäs unohdeta sitä, varas myös. Oletko nähnyt missään taskukelloani? Valitettavasti en, mutta jos näen, tuon se teille heti paikalla. Vai sillä tavalla? Katsohan, mitä uljas musta löysi. Nokkela hevonen vai mitä? Ehkäpä ovelampi kuin moni meistä. Kyllä, herra Manley, oikein nokkela. Sinä se olit. Kyllä minä sinulle vielä näytän sen. Oh.
Tästä hyvästä koituu ikävyyksiä meille kaikille. Hän on Kipakka. Minun nimeni on Ketterä. Minä olen kai tästä lähtien Uljas Musta. Älä välitä Kipakan puheista. Hän luulee, että kaikki ihmiset ovat julmia. Jos teillä olisi ollut sellaisia isäntiä kuin minulla, olisitte aivan samaa mieltä. Jotkut heistä olivat todella raakoja. Minua ruoskittiin. Ja kuolainiani kiskottiin, että turpani oli revetä. Ruoskittiin? Mutta eihän sinua täällä ole kukaan ruoskinut. Mutta on täälläkin ruoskia. Olen itse nähnyt. Älä kuuntele häntä. Olen ollut täällä hyvin onnellinen. Ketterä puhuu noin, koska ei tiedä, miten julmia ihmiset voivat olla. Vai en tiedä? Vai en minä tiedä? Minä, jonka veljet ja sisaret vietiin mustaan maahan kaivoksiin raatamaan. Jotkut paloivat hengiltä, toiset tukehtuivat savuun ja muut tekivät pitkiä päiviä, kunnes kuolivat uupumukseen. Jolle minä olisi ollut niin pieni, minutkin olisi viety. Surullinen kertomus. Toivottavasti minä en joudu sinne koskaan. Etkö ymmärrä? Tuohan todistaa, että kaikki ihmiset ovat pahoja eikä heihin voi luottaa. Herra Manlikinkö? Ei. Herra Gordon? Ei. Ja lapset? He nyt eivät aina. Hieman villejä ehkä, mutta julmia eivät koskaan. Minut tuotiin tänne lasten takia. Olin heidän leikkiponinsa. Mutta minä vanhenen joka päivä ja he puolestaan kasvavat. Siksi kartanon herra päätti päästää minut eläkkeelle. Nautin vanhuudestani aurinkoisilla laitumilla, kiitokseksi hyvin tehdystä työstä. Kuulostaa mukavalta. Ehkä minutkin joskus palkitaan noin. Varmasti, Uljas Musta, jos käyttäydyt hyvin. Huomenta, John. Huomenta, herra. Lähden kylälle hoitamaan asioita. Hae Uljas Musta, niin katsotaan, miten se soveltuu vaunujen vetäjäksi. Säädösehän tuntuinen. Haluaisin antaa isännälle itsestäni mahdollisimman hyvän kuvan. Kerta kaikkiaan hieno hevonen. Herra Manley oli reilu mies ja hyvä ajuri. Hän piteli ohjaksia kevyesti, eikä kiskonut ollenkaan sillä tavalla kuin Kipakka oli pelotellut joidenkin tekemään. Olin kovasti helpottunut siitä, ettei hän käyttänyt ruoskaa, sitä hirveää kapistusta, jota niin pelkäsin. Vesi nousee, herra Gordon. Vuorilla sataa rankasti vettä. Nousee kova myrsky. Rauhoitu, poika, eteenpäin. Rauhoitu. Eteenpäin. Odotin paljon tältä hevoselta, mutta se taitaa ollakin arka jalka. Se ei ole tottunut jokeen. Ei tämä rohkeuden puutetta ole. Mennäänpäs nyt. Kyllä tämä silta kestää.
mitäs musta? Johan tästä äsken mentiin. Joko taas? Olen todella pettynyt. Sehän on varsinainen pelkuri. En minä ole pelkuri. Joko mä saisin heidät tajuamaan, että jotakin on vielä pahasti vialla? Tulehan nyt, Uljas Musta. Ei suutu tätä herra Gordonia. Minä saatan sen. Rauhallisesti. Toimeksi nyt, Manly. Käytä ruoskaa, jos on pakko. Meidän on päästävä yli. Ei, ei ruoskaa. Minähän yritän vain varoittaa teitä. Seis, kuka siellä? Herra Gordon! Älkää tulko enää pitemmälle. Silta on vaarallinen. Virta on niin vuolas, että se rikkoo valmiit. Mitä hän sanoi, John? En kuullut kunnolla. Jotakin sillasta. Pitele kiinni, John. Taivaan tähden koita jaksaa. En yletä. Ohjakset! Heitä minulle ohjakset! Ajatella, että minä käskin sinun käyttää ruoskaa. Uljas Musta vaistosi vaan. Olisi pitänyt luottaa hevoseen, eikä olla sellainen hätähousu. Uljas Musta pelasti henken. Mikä urhea hevonen. Niin, John. Hyvin urhea. Noiden tapahtumien jälkeen kartanon herra luotti minuun. Viihdyin erinomaisesti ystävieni Kipakan ja Ketterän kanssa. Ajelutin usein herra Gordonia, Pollia ja Bertia. No niin, lapset, tässä on kolikko kummallekin, mutta älkää menkö kovin kauas. Kiitos, isä. Kiitos. Ei se tee mitään. En minä pelkää. Haluaisivatko nuori neiti ja nuori herra kurkistaa tulevaisuuteen? Penni vain, kummaltakin vai? Voi Bertie, annetaan hänen ennustaa. Enpähän tiedä. Taitaa nuorta herraa pelottaa kuulla mitään. Minä en pelkää mitään. Sen kun ennustat. Thank you.
minä näen. Elämänne on tullut suuri onni. Hän tarkoittaa uljasta mustaa. Mitä muuta? Kerro lisää. Minä näen. Te olette järkeviä lapsia. Siihen tarvitaan paitsi päätä, myöskin sydäntä. Voi jatkakaa. Edessänne on koettelemusten aika. Minä näen vaaran, joku, jota rakastatte. Holly! Bertie! Bertie, meidän täytyy mennä. Niin kai meidän sitten on lähdettävä. Kiitos teille. Hyvä on, lapset, mutta muistakaa, varokaa. Varokaa! Filcher! Filcher! Taasko sinä röyhyttelet täällä? En, herra Mälli, en tietenkään. Joko työt on tehty? Kyllä, herra Mälli. Tehty on. Vettä!
Älä mene, Polly! Poljas musta, ei, ei! Ei, Polly, pois nyt! John, oletko kunnossa? Varokaa, herra. Perääntykää. Taivaan nimessä perääntykää. Miten ihmeessä tämä saattoi tapahtua? En ole aivan varma, mutta omat epäilykseni minulla on. Filch. Niin, herra Manley. Filcher, näytähän piippusi. Piippusi? Siis, jaa, minun piippuni. Piipe, kyllä, se on... olisiko se jäänyt minulta tuonne... Se varmaankin jäi sinulta talliin, eikö niin? Tuo palo sai alkunsa sinun piipustasi. Ja tuo on vale. Ei pidä paikkaansa. Filcher, poltitko tallissa? Saatoinhan minä ehkä hyvinkin... Vastoin ehdotonta määräysteni. Niin... Sinä edes vastuuton rontti palotuhosi tallini. Melkein tappoi 3 hevostani ja saattoi herra Manleyn hengen vaaraan. Sinä häivyt täältä heti aamun koitteessa. Onko selvä? Takaisin ei ole tulemista, ymmärrätkö? Tuota te ette voi tehdä. Minähän olen ahkera ja työtelijäs mies. Nyt riittää. Tämän minä vielä postan teille. Odottakaa vain. Isä! Isä, nopeasti! Polly! Hänen ei olisi pitänyt rynnätä ulos sillä tavalla. Rouva Bates, viekää hänet vuoteeseen. Älä huoli, Uljas musta. Kyllä Polly paranee. John, Polin tila on heikentynyt. Hänellä on korkea kuume. Sinun on heti lähdettävä hakemaan tohtori Whitea. Otan Uljaa mustan. Se varmasti ymmärtää, miten tärkeää on olla nopea. Tiesin vain, että Poli tarvitsi lääkäriä. Mikään mahti maailmassa ei olisi saanut minua pysähtymään. Nelistin nopeammin kuin koskaan aikaisemmin. Tohtori! Tohtori! Kuka siellä? Oo, herra Manley, mitä on tapahtunut? Teidän on heti tultava kartanoon. Pollilla on korkea kuume. Oo, selvä on. Mutta minulla ei ole nyt hevosta. Ottakaa Uljas musta, mutta kiirehtikää. Uljas musta, tiedän, että olet aivan uuvuksissa, mutta meidän on nyt autettava Pollia. Juokse Uljas musta, niin lujaa kuin pystyt. Jumalan kiitos, että tulitte, tohtori.
Poli on hirveän sairas. Kiitos, kun kävit hakemassa tohtori. Tässä on sinulle kauraa ja vettä. Olen niin huolissani Pollista. Mene nyt hänen luokseen. Tulen peittelemään sinut myöhemmin. Mälli, Uljas Musta ei suostu nousemaan. Se vain makaa. No, Bertie, älähän hätäile. Mitä me nyt teemme? Peittele sinänsä lämpimillä huovilla. Minä alan valmistella sille parantavaa rohtoa. Ei hätä ole tämän näköinen. Uljas Musta paranee kyllä tuota pikaa. Kaikki minun syytäni. Unohdin peitellä sen viime yöksi. Uljas Musta on hyvin sairas, mutta se on nuori ori ja sillä on vahva sydän. Kyllä se selviää. Tästä se ennustajanainen puhui. Hän sanoi, että ollakseen järkevä täytyy käyttää paitsi sydäntään, myös päätään. Ja minä en käyttänyt järkeä. Miten Uljas Musta voi? Heikosti, mutta lähitunteena selviää, jääkö se henkiin. John, olet valvonut koko yön. Me jäämme tänne, mene sinä nukkumaan. Hyvä on. Miten Poli jaksaa? Hän nukkuu. Pahin on nyt ohi. Jumalan kiitos. Uljas Musta, minä haluan nähdä sen. Voi sinua, Raukka. Poli, anna anteeksi. Tämä on minun syytäni. Poli, äkkiä takaisin sänkyyn. Tohtori sanoi, että sinun on levättävä ainakin 2 päivää kuumeen jälkeen. Mutta Uljas Musta tarvitsee minua. John ja Bertie pitävät kyllä huolen siitä. Bertie ei saa mennä sitä lähellekään. Katso nyt, mitä hän sai aikaan. En ikinä anna sinulle anteeksi, jos se kuolee. Minun sairauteni ei saa rikkoa Polin ja Bertin välejä. Minun on Mustava. Minä vihaan sinua! John! Varovasti, Uljas Musta, varovasti. Sillä tavalla. Ja nyt rauhallisesti. Voi Uljas Musta, sinä paranet. Ja jos sinä aiot parantua, menet heti takaisin sänkyyn. Niin, Poli, sinun näkemisesi oli se lääke, jota Uljas Musta eniten kaipasi. Bertie ja minä pidämme kyllä siitä hyvää huolta. Lupaan, että teen kaikkeni. Minäkin rakastan sitä. Kyllä minä sinun luotan. Kaikki hyvin, herra. Kyllä se tästä toipuu. Kiitos kaikesta, John. Hei, Uljas Musta. Herra Manley, miten on? Luotatteko te minuun? Tärkeintä on, että Uljas Musta luottaa. 2 päivää ja Uljas Musta on taas voimissaan. Usko pois. Niin, Uljas Musta, taas tavattiin. Mitäs tämä on? Liian heikko nousemaan, vai? Nyt sinä oletkin säyseä kuin lammas. Lähdetäänpäs töihin, elukka. Kaivoksiin.
Uljas musta ilahtuu, kun näkee, että sinä olet jälkeellä. Missä Uljas musta? Joku on varastanut se. Voi ei! Mitä nyt tapahtuu? Varkaudesta ilmoitetaan heti poliisille. Isä, saammeko mekin tulla? Niin, isä, ota meidät mukaan. Ei, lapset. Poli ei ole vielä aivan terve. Mennään, John. Voi, Bertie, emmekö me voi tehdä yhtään mitään? Minä keksin. Otetaan ketterä ja nuusku mukaan ja seurataan Uljan mustan jälkiä. Mennään. Katso, tuolla on se hirveä mies Future. Bertie, ne käskivät meidän seurata. Musta on hänellä. Vapautetaan se. Ei onnistu. Fiitse on vahvempi kuin me. Nyt täytyy miettiä. Parasta hakea herra Mälli apuun. Vakoilijoita. Kyllä minä teidät hoitelen. Päästä minut! Irti! Älkääs rimpuilko! Pysykää saloillanne tai ori saa kepistä. Uljas musta voi! Älkää lyökö sitä, me emme hievaudekaan! Jopas tuli toinen ääni kelloon. Hevosella ja minulla on vähän hommia, te kaksi jäätte tänne. Voi Bertie! Mitä me nyt teemme? Turha toivo. Nyt on vain odotettava. Löytävätkö hän nuusku ja ketterä omin neuvoin kotiin? Toivottavasti. Thank you.
John, nyt viemme lapset kotiin ja menemme sitten heti kertomaan poliisille Pilcheristä. Ei, isä. Haetaan Uljas Musta nyt heti. Mutta emmehän me tiedä, minne Pilcher sen vei. Sinä tiedät, Nuusku, eikö niin? Ketterä ja Kipakkakin tietävät. Nehän ovat vain eläimiä. Mieletöntä. Ei niinkään. Löysivät hän ne tännekin. Sinä tiedät, mihin Uljas Musta vietiin, etkö tiedäkin, Kipakka? Sinä myös, Ketterä. Etkö nyt näe? Luota niihin. Kyllä nämä älykkäitä eläimiä ovat. Luottakaa vain. Voi isä kiltti. Hyvä on sitten. Tulkaa vaunuihin, lapset. Voi isä. Anna minä ratsastan Ketterällä. Nuusku näyttää tien. Olkoon menneeksi. Lähdetään. Täällä vietät loppuelämäsi. Et enää koskaan näe rakasta poljasi. Minähän sanoin, että kostan isännälle. Tämä on siihen oiva keino ja sitä paitsi minä saan sinusta vielä kahisevaa. No Nuusku, mihin mennään? Ei hyvältä näytä. Mitä nyt, John? Tuo tie johtaa mustaan maahan. Tulkaa tänne päin! Kipakkakin juoksee kuin riivattu. Nuusku oli oikeassa. Se on täysin verinen ja hieno onkin. Ja varastettu. Ette te ennenkään ole hevosten alkuperää kysellyt. Saako nyt rahani? Et ennen, kun olen nähnyt, miten kova se on tekemään töitä. Löydämme Uljaan Mustan täältä kamalasta paikasta. Sillä lailla. Pankahan koni hommi. Reipas hevonen, oikein hieno työhevonen. Ei, sinä saat panna sen töihin. Minäkö? En minä osaa käsitellä hevosia. Tulehan tänne, hevonen. Anna sen minulle. Minä näytän sinulle, miten ruoskaa käsitellään. Siitä sait, koni. Siitä.
sinulle vähän mallia. Ja nyt on sinun vuorosi. Vedä senkin rimppakanto, vedä! Vedä! Mitä? Mitä? Nyt teet virheen! Ei, Marty, ei! Minä pelastan sen. Voi Bert, yritä. En jaksa. Tämä on liian raskas. Sinä pääset nyt poliisin hoiviin. Voi Bertie, sinä teit sen. Sinä pelastit Ulian mustan. Hienosti tehty. Olit reipas poika. Niin, Bertie. Melkein yhtä urhea kuin uljas musta.